Terveys ja hyvinvointi on niin tärkeitä asioita, että niitä eteen pitää tehdä aika paljon töitäkin. Terveys on myöskin yhteiskunnalle tärkeä asia. Pelkästään kunnat satsaavat julkiseen terveydenhuoltoon 1 500 € asukasta kohti. Sen lisäksi kaikki muu. Suurin osa tästä suuntautuu sairauden hoitamiseen. Ikääntyminen lisää tätä sairaudenhoidon tarvetta entisestään. Sen tähden olisikin tärkeää, että me ihmiset itse ottaisimme vastuuta omasta ennaltaehkäisevästä terveydenhuollostamme. Ikääntyminen aiheuttaa painetta myös omaan työeläkejärjestelmäämme. On ruvettu puhumaan työurien pidentämisestä. Nykyisin alin lakisääteinen eläkeikä on 63 vuotta, mutta todellisuudessa eläkkeelle jäädään jo keskimäärin 60-vuotiaina. Suurin osa ennenaikaisista eläköitymisistä johtuu työkyvyttömyydestä. Kaikkein tärkeintä onkin pitää huolta siitä, että me ihmiset jaksamme käydä töissä. Jäämme eläkkeelle, kun sen aika on. Parasta tässä on se, että omaan hyvinvointiin voi meistä jokainen vaikuttaa itse. Liikunta, kaikki muut hyvät harrastukset ja terveet elämäntavat ovat meidän kaikkien ulottuvilla. Usein on vain kyse tavoista ja tottumuksista. Työelämässä meiltä vaaditaan aika paljon. Pitää olla osaamista, kokemusta ja joustoa. Hyvä työvire saavutetaan vain sillä, että terveys ja hyvinvointimme on kunnossa. Pidetään siitä huolta, siitä hyötyy samalla koko Suomi. Minä olen Jyrki Hyttinen ja olen ehdokkaana kevään eduskuntavaaleissa. Koitetaan pitää huolta itsestämme ja toisistamme.